Moi kaikille. Mä oon Emilia. Mä oon nyt ollut vajaan vuoden verran Turussa ja sitä ennen mä oon ehtinyt olla Aallossa melkein 18 vuoden ajan ensin opiskelijana, jatko-opiskelijana, tutkijana ja nyt myös vierailevana professorina. Mun työ keskittyy terveysteknologian materiaaleihin ja me yritetään ratkaista esimerkiksi ikääntyvän väestön tuomia haasteita. Eli tulevaisuudessa meillä on yhä vähemmän työntekijöitä suhteessa muuhun väestöön ja samaan aikaan yhä enemmän ihmisiä, jotka tarvitsevat terveydenhuollon palveluita. Mä oon erityisen kiinnostunut biologisten ilmiöiden mittaamisesta. Ja mua kiinnostaa hermovälittäjäaineet ja hormonit. Eli meidän elimistössä on 2 säätelyjärjestelmää, hermosto ja hormonit, jotka säätelee käytännössä kaikkia elintoimintoja. Ja me pyritään rakentamaan työkalu, jolla voitaisiin reaaliajassa ja paikallisesti mitata näitä molekyylejä. Mittauksessa me käytetään sähkökemiallista tunnistusta, josta parhaiten tunnettu esimerkki on verensokerin mittaus. Mittaus voidaan tehdä sormenpäästä otettavasta näytteestä ja sitten on erilaisia ihon kiinnitettäviä antureita, jotka mahdollistavat jatkuvan mittauksen. Tämä verensokerin mittausesimerkki osoittaa hyvin, kuinka mittaus soveltuu ihan kenen tahansa tehtäväksi. Mutta miksi sitten verensokeri on käytännössä ainoa molekyyli, jota tällä hetkellä mitataan? No, verensokeria on aika helppo mitata, koska sitä on niin paljon meidän elimistössä. Hermovälittäjäaineita tai hormoneita on 1000, miljoona tai miljardi kertaa vähemmän kuin verensokeria. Pienten pitoisuuksien mittaaminen on haastavaa myös siksi, että biologisessa ympäristössä on proteiineja. Proteiinit tarttuu käytännössä mille pinnalle tahansa ihan sekunneissa, eikä se mitattava aine pääse enää sinne anturille läpi. Tämä on yksi kysymys, jota me yritetään ratkaista. Voidaanko me rakentaa sellaisia pintoja, joilla me voitaisiin kontrolloida proteiinien kiinnittymistä siten, että se mitattava aine pääsee yhä läpi? Hyvä puoli on se, että monet mitattavat aineet on kooltaan paljon pienempiä kuin ne proteiinit. Me yritetään kehittää myös työkaluja, joilla me voitaisiin ymmärtää sitä proteiinien aiheuttamaa biolikaantumista paremmin ja ymmärtää myös, miten se vaikuttaa sen anturin toimintaan. Mutta mitä jos hermovälittäjäaineiden säätely menee pieleen? Mitä se tarkoittaa? Hermovälittäjäaineet on kemiallisia välittäjäaineita, jotka vapautuu yhdestä solusta ja toinen solu ottaa ne sisäänsä. Tämä on tosi nopeata toimintaa. Se vapautus ja sisäänotto tapahtuu ihan millisekunneissa. Ja tämä on yksi syy, minkä takia se mittaus on tällä hetkellä liki mahdottomuus. Häiriöt hermovälittäjäaineiden toiminnassa on syynä moniin psyykkisiin ja fyysisiin sairauksiin. Ja aivosairaudet on ylivoimaisesti kallein kansantautimme. Ja ne koskettavat lähes jokaista suomalaista jossain vaiheessa elämää. Yksi esimerkki on Parkinsonin tauti, jossa dopamiinin säätely on häiriintynyt. Sitä vaikea Parkinsonin tautia, johon ei enää tehoa lääkkeet, voidaan hoitaa syväaivostimulaatiolla. Eli aivoihin implantoidaan elektrodi, jolla aiheutetaan sähköimpulsseja. No, haasteena on se, että se hoito täytyy säätää manuaalisesti, eli oireiden perusteella. Ja tällä ongelmana on, että välillä se teho on liian pieni, jolloin se potilas kärsii oireista, ja välillä se teho on liian suuri, jolloin ilmenee haittavaikutuksia. Jos me voitaisiin yhdistää tähän syväaivostimulaatioon se hermovälittäjäaineiden mittaus, niin voitaisiin automatisoida tämä hoitomuoto. Ja samalla tämän hoidon soveltuvuus moniin muihin sairauksiin, jossa oireet ei ole yhtä ilmeisiä kuin Parkinsonin taudissa helpottuisi. Esimerkkinä mainittakoon vaikka epilepsia ja hyvin vakava masennus. No, entä ne hormonit sitten? No, hormonit vaikuttaa meidän naisten elämään tosi monella tavalla. Ja uskomatonta kyllä, esimerkiksi PMS:n syytä ei tiedetä. Ajatellaan kuitenkin, että se liittyy hormonien tasapainoon. Mulla on ollut lähes 10 vuotta mielessä, että olisi mielenkiintoista mitata hormoneita, mutta miesvaltaisessa työympäristössä oli jotenkin vähän vaikea perustella, että minkä takia se olisi niin tärkeää. Ja oikeastaan vasta pari vuotta sitten mä aloin enemmän herätä siihen, että kuinka näkymättömiä naiset ovat ja kuinka maailma on suunniteltu miehille. Esimerkiksi autojen suunnittelussa naisia ei oteta huomioon. Keskimääräinen tai törmäystestinuket perustuu keskimääräiseen mieheen. Tästä syystä naisilla on 47% suurempi todennäköisyys loukkaantua auto-onnettomuudessa ja 17% suurempi todennäköisyys kuolla.
Älypuhelimet on suunniteltu miesten isoille kourille. Äänentunnistusjärjestelmät ei tunnista naisten ääntä. Erilaisten tekoälyn käyttö lisääntyy laajasti, mutta samalla se lisää riskiä vinouman vahvistumiseen. Tässä esimerkissä mä kirjoitin mun ja puolison päivästä Googlen kääntäjään. She ja he meni jokaisessa lauseessa väärin. Erilaiset henkilökohtaiset suojaimet on usein suunniteltu myös miesten kehoille. Esimerkkinä vaikkapa maskit. Nämä tuli koronan aikana kaikille tutuiksi. Ja tutkimukset osoittaa, että ne suojaavat naisia huonommin kuin miehiä, koska ne on suunniteltu miehille. Tämä on siitäkin hassua, että terveydenhuollon työntekijöistä 70% on naisia. Ja terveydenhuollossa ja lääketieteessä sukupuolivinouma on erityisen räikeä. Esimerkiksi lääketestauksessa koe-eläinvaiheessa suurin osa kokeista tehdään pelkästään miespuolisilla hiirillä tai rotilla. Samoin solukokeet tehdään pääasiassa pelkästään miesten soluisilla. Syy tähän on se, että naisten hormonitoiminta aiheuttaa hajontaa niihin tutkimustuloksiin. Eli käytännössä me tarvittaisiin enemmän koe-eläimiä ja enemmän soluja, jotta me saataisiin luotettavia tuloksia. 70-luvun talidomiskandaalin myötä Jenkeissä kiellettiin hedelmällisessä iässä olevien naisten osallistuminen kliinisiin kokeisiin ihan kokonaan. Ja yhä tänä päivänä naiset on aliedustettuina kliinisessä tutkimuksessa. Usein ajatellaan, että yksi malli, mies, on riittävä. Ajatus on suoraan sanottuna pönttö, koska hormonitoiminta vaikuttaa immuunijärjestelmään. Eli esimerkiksi lääkkeet voi vaikuttaa kuukautiskiertoon ja sitten toisaalta hormonipitoisuudet vaikuttaa siihen, miten lääkkeet toimii. Esimerkiksi jotkut sydänlääkkeet aiheuttaa naisilla rytmihäiriöitä tietyssä kuukautiskierron vaiheessa sen sijaan, että se lääke suojaisi sydäntä. Koronarokotteet oli mulle se viimeinen kipinä hakea rahaa hormonien mittaamiseen. Rokotteiden testaamisen aikana ei havaittu sen vaikutuksia kuukautisiin. Ja myöhemmin maailman terveysjärjestö totesikin, että koeasetelma ei ollut inklusiivinen, eli koko asiaa ei tajuttu edes kysyä. Ja sitten kun rokotteet tuli laajaan käyttöön, naiset laajasti ympäri maailmaa raportoi haittavaikutuksia kuukautisiin liittyen. No mitä sitten? No tämmöiset epämääräiset vaikutukset herättää pelkoa ja jopa rokotekriittisyyttä. Ja sitten kun lisätään vielä se, että tilastollisesti naiset päättävät koko perheen rokotuksista, tästä tulee iso riski laumaimmuniteetin saavuttamiselle. Olisi siis aika hyödyllistä, jos kliinisten kokeiden aikana voitaisiin mitata hormoneita. Ja tässä oli aika vahvat perusteet ja tänä syksynä me saatiinkin rahoitus Suomen Akatemialta, että voidaan kehittää anturia mitata hormoneita. Jännityksellä odotamme, että mitä saadaan aikaan. Teknologia tarjoaa työkaluja vastata globaaleihin haasteisiin. Se tarjoaa ratkaisuja terveydenhuollolle, energiakysymyksiin, ilmastonmuutokseen. Ei ole yhdentekevää, kuka näitä teknologioita on kehittämässä. Jos erilaiset näkökulmat ei tule suunnitteluvaiheessa huomioon, vinoumat siirtyvät myös ratkaisuihin. Pahimmassa tapauksessa kysymykset, jotka vaikuttavat vain 3,5 miljardia ihmiseen, jää kokonaan huomiotta. Tämä on se syy, minkä takia mä toivon, että jokainen teistä hakee teknologia-alalle tekemään sitä tulevaisuuden teknologiaa. Kiitos.